hiukenen murtaa. Tulit musasta mulle aatumaan, levy ratia päädyimme sänkyyn jatkamaan. Jalan jätti maan. Sen oli salama isku, euforiaa, en kokenut ollut mitään vastaamaan. Se oli kuin seinä join ja hengitin sua. Se kuvan pari viikkoa, miten sydämme toimii. Tietääkö kukaan, kuinka ne toisensa toimii. Saman rytminkö mukaan, miten sydän voi kestää. Vaikka sen särkee, miksei sitä voi estää. Miksi se tottele järkeen? Sitten olla siellä ja juurikaan. En vaihtunut kukaan. Se sarkee,